pitää kokea merkitykselliseksi tai mielenkiintoiseksi tai jotenkin sopia mun elämään. Työ vahvistaa minun suhdetta tähän yhteiskuntaan. Kun mä jäin eläkkeelle, kyllä se oli niin kuin saman tien selvää, että lähden jatkaa bussina joo. Meidän yrityksen pitää olla meidän työntekijöiden arvoinen. Työ on kaiken perusta. Me ei voida kuvitella toimivaa taloutta, toimivaa yhteiskuntaa, hyvinvointia, terveyttä. Ei mitään sellaisia asioita, joita me ehkä pidetään liiankin itsestään selvinä ilman työtä. Viime vuosina työelämässä työvoimapula on noussut näkyvästi esiin, mutta ilmiö ei ole mitenkään uusi. Me ollaan tiedetty jo useamman vuosikymmenen ajan, että työikäinen väestö supistuu, suomalaiset vanhenee. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että aika monilla aloilla, aika monilla työpaikoilla ei ole riittävästi osaavaa työvoimaa. Tulevaisuudessa työpaikoilla on aikaisempaa enemmän eri-ikäisiä työntekijöitä, ihmisiä, jotka tulee hyvin erilaisista kulttuurista taustoista tai on erilaisessa työuran vaiheessa. Tämän kaltaista moninaisuutta meidän tulisi kyetä hyödyntämään ja ymmärtämään nykyistä paremmin. Eli 2019 helmikuussa, kun mä jäin eläkkeelle, kyllä se oli niin kuin saman tien selvää, että lähden jatkaa bussina joo. Esimies soittaa, pitää kyllä ja päivystää huolen siitä, että jos vähänkin puuttuu jostain, niin soitetaan kyllä, että kerkiäkö töihin lähteen, vaikka ei ole listoillakaan. Me tarvitaan tulevaisuuden työelämässä entistä enemmän elämänkaariajattelua, sitä, että me osattaisiin paremmin hyödyntää eri elämänvaiheessa, eri ikävaiheessa olevia ihmisiä. Kun vielä ei ole perhettä, on mahdollista enemmän joustaa työn ehdoilla. Perheelliset tarvitsee sitten ehkä enemmän joustoa sinne perheen suuntaan. Ja sitten taas varttuneemmilla työntekijöillä voi olla samalla tavalla kuin nuoremmilla enemmän aikaa joustaa työnantajan suuntaan. Mä oon aina halunnut tehdä jotain ja mä en halunnut jäädä kotiin. Ja sitten kun on tehnyt montaa työtä, niin pystyy niin kuin sopeutumaan eri ammatteihin paljon helpommin. Tänä päivänä sanotaan, että nuoren pitäisi päättää lukiossa, että mitä hän haluaa isona tehdä. Aika monelle se on aika mahdottomuus, eli pitää olla mahdollisuus vaihtaa ammattia, kun huomaa, että on väärällä alalla, koska ei siitä hyödy kukaan, jos sä teet sellaista työtä, missä et tykkää. Työ on muuttunut teollistumisen aikakaudella uusien tuotantoteknologioiden takia. Toisaalta teknologinen kehitys, joka on muuttanut monin tavoin meidän maailmaa ja työntekoa, ei ole tarkoittanut sitä, että ihminen olisi missään vaiheessa uhattuna tulla tarpeettomaksi, vaan päinvastoin me tarvitaan ihmistä ehkä enemmän kuin koskaan. Ja koronakriisi toi inhimillisen työn tärkeyden paremmin näkyväksi kuin pitkään aikaan. Joskus yhteiskunnalliset kriisit herättää meidät näkemään, mikä tässä yhteiskunnassa ja elämässä on todella tärkeää, arvokasta ja puolustamisen arvoista. Mulla olisi tällä hetkellä kyllä mahdollisuus tehdä ihan koko päivässä sit töitä, että mä en ole missään opiskelijana, paitsi mä opiskelen myös osa-aikaisesti, mutta mulla ei ole semmoista joka päivästä menoa, mikä estäisi mua tekemästä koko päivätyötä. Mutta mä oon silti valinnut tehdä osa-aikatyötä, koska tällä hetkellä mulla on elämässä semmoinen kohta, että mä haluan semmoista vapautta, mitä sit ehkä mä en saisi siinä koko päivätyössä.
Mä oon kaikista mun töistä oikeastaan oppinut jotain, ehkä itsestäni. Ja tästä mun nykyisestä työpaikasta niin tärkein oppi mulle on ollut semmoinen, että se muistutti mua siitä, että mä oon oikeasti tosi luova ihminen. Mä tykkään ihan hirveästi tehdä niin kuin käsillä ja tuolla kun mä oon päässyt leipomaan ja pyörittelemään niitä pullia, niin muistutti mua siitä, että kuinka paljon mä oikeasti haluankin mennä luovalle alalle just sen takia. Minulle ja minun pojalleni turvapaika sitten 27. päivä helmikuuta 2006 me saapuimme Suomeen. Mä muistan, että se oli todella kylmä. Oli vähän pelottavaa, joku tämmöistä tunnetta, koska kun mä en tiennyt tästä Suomen systeemistä yhtään mitään. Se oli todella vieras. Vieras systeemi, vieras kulttuuri, vieras kieli. Kaikki oli niin kaukana minun ajatusmaailmasta. Erityisesti olen kiitollinen niille henkilöille, jotka uskalsivat antaa minulle mahdollisuus tehdä töitä. Sen avulla mä saan vahvistaa itsetuntemukseni. Sen avulla mä pystyn vielä ikään kuin ottaa enemmän vastu, ei vaan omasta elämästäni, kuin myös tämän yhteiskunnan puolesta, mikä on todella, todella tärkeä. Jotta me pystytään tulevaisuudessa löytämään ratkaisuja työvoiman pulaan, meidän täytyy ottaa vakavasti rekrytointisyrjintä ja puuttua siihen niin, että kaikille työnhakijoille heidän taustastaan riippumatta turvataan yhtäläiset mahdollisuudet hakea ja myös tulla valituksi työhön. Oikeudet ja velvollisuudet, se on päivän selvää, että käsi kädessä kulkevat ja se pätee myös maahanmuuttaneita. Totta kai minä kiintiö pakolaisena päässyt Suomeen. Totta kai minä tarvitsin paljon tukea ja apua, mutta samana aikana minä tarvitsin ymmärtää, että mitkä ovat minun velvollisuudet. Ja se myös vahvistaa minun suhteet tämän yhteiskunnan kanssa, koska tällä tavalla luodaan yhteiset arvot. Riippumatta siitä, että oletko suomalainen tai oletko maahanmuuttaja tai maahanmuuttajataustainen. Kaikki lähtee yhteisen arvojen pohjalta luoda semmoinen yhteiskunta, jossa kaikki voivat hyvin. Työ on meille elämäntapa. On siis varmaan sellainen merkitys, että kun on nähnyt, että omat vanhemmat on tehnyt töitä aamuni illoin ja on ollut sitä itse näkemässä, niin on niin kuin kasvanut siihen. Vahvasti. Työntekijä on yrityksen tärkein voimavara. Se on niin simppeli juttu. Moro, moro. Ja mulla ainakin, kun mä näen meidän työntekijät, niin mä arvostan heitä, kun he on ollut meidän niin kuin lyhyen, tai varsinkin pitkän ajan meillä töissä ja kun mä kohtaan heitä, niin heistä on tullut niin kuin mulle ystäviä ja kavereita. Ja kun tämä työ on mulle niin kuin elämäntapa, niin on niin kuin vaikea miettiä elämää ilman työkavereita. Niin, siitä tulee hyvä fiilis, kun näkee, että työntekijä viihtyy työssään. Se antaa paljon. Työelämä tulee olemaan tulevaisuudessa haastavampi. On haastavampaa saada ihmisiä töihin, mutta mä uskon, että kun me oikealla tavalla mietitään ja tehdään, niin me onnistutaan siinä ja Suomeen saadaan myös riittävästi työntekijöitä. Mutta mä toivon, että kaikki, ketä me tulee, niin viihtyisi meillä. Tuli sitten lyhyeksi ajaksi, pitemmäksi ajaksi. Mutta uskon myös, että meillä tulee tulevaisuudessa olemaan enemmän monikulttuurisempia ihmisiä töissä.
meillä tulee olemaan nuorempia ja vanhempia. Ja mä näen sen kyllä ihan niin kuin rikkautena. Me kaikki ollaan vastuussa siitä, että tulevaisuuden Suomi on nykyistä suvaitsevaisempi ja sallivampi kaikenlaisia ihmisiä kohtaan. Me ollaan vastuussa siitä kansalaisina, työntekijöinä ja myös työnantajina. Ihmiset muuttuvat ja työelämä muuttuu. Meidän pitää siitä oppia koko ajan. Ja näin olla aina vaan parempi työnantaja.